Hei, olemme täällä tänään Lapissa, tarkemmin ottaen Simossa, jonne Sungrow on toimittanut maailman yhden pohjoisimmista akkuvoimaloista. Sungrow on maailman johtava akkujärjestelmien valmistaja, jonka missio on tuoda puhdasta energiaa kaikkialle. Mä voisin yleisesti sanoa, että sähkövarastothan liittyy hyvin läheisesti uusiutuvaan energiaan ja tähän vihreäseen siirtymään. Eli mitä enemmän on uusiutuvaa energiaa markkinoilla, sitä epätasaisempaa on sähkön tuotanto ja sitä enemmän on tarvetta välivarastoon, eli tässä tapauksessa sähkövarastoille. Akkumme toimitetaan valmiiksi koottuina merikonteissa, mikä tekee asennuksesta sekä nopeaa että vaivatonta. Käytämme turvallisia ja kestäviä litiumrautafosfaattiakkuja, joissa on nestekiertojäähdytys, mikä takaa erinomaisen hyötysuhteen sekä pitkän käyttöjen. Tekijöinä, minkä takia me päädyttiin Sungrowhun, oli oikeastaan kaksi pääasiallista syytä. Ensimmäinen on, sanoisinko, tällainen teknillinen luotettavuus, koska Simo on Pohjois-Suomessa, siellä toimitaan aika haastavissa sääolosuhteissa. Toinen asia, mikä painoi meille vaakakupissa paljon, tämmöinen pitkäjänteinen luotettavuus, eli huolto ja kunnossapito ja tällaiset palvelut, missä Sungrow myös tarjosi meille hyvin kilpailukykyistä pakettia. Iso kiitos FRV:lle, AmpTankille sekä NYABille hyvästä yhteistyöstä projektin aikana.